Minkä näköinen hän on? Adam on pitkä. Hänellä on ruskeat hiukset, viikset ja parta. Fatima ei ole pitkä. Hän on lyhyt. Hänellä on ruskeat silmät. Lenalla on pitkät hiukset. Hänellä on kiharat hiukset. Lisalla on lyhyet hiukset. Hänellä on silmälasit. Tomilla on ruskeat hiukset. Hänellä on lyhyet hiukset. Vikillä on ruskeat hiukset ja ruskeat silmät. Marjalla on punaiset hiukset ja vihreät silmät. Arilla on mustat hiukset. Arilla on lyhyet hiukset. Evalla on harmaat hiukset. Hänellä on silmälasit. Abdilla on lyhyet ruskeat hiukset. Minkä näköinen hän on?